Hyvää päivää jälleen täältä uusi studiosta Nyt puhutaan Siivosen kanssa kahdesta SM-liikan tähtisenteristä, eli kyseessä on tietenkin jokainen ilari Filppula ja bluesin Teemu Ramstedt, joista kumpikin on aloittanut kautensa hyvin, ei, ei ainoastaan hyvin vaan loistavasti, mutta jos sun pitäisi valita maajoukko ja se Turun EHT-turnauksen toinen näistä, niin kumman sä No, mun on pakko sanoa, että ensinnäkin, että mä en ehkä ottaisi kumpaakaan, mutta jos näistä sitten pitää valita, että ne pojat on hyvin lähellä sitä tour tasoa niin mutta jos jonkin pitäisi valita, niin mä ottaisin kyllä Filppulan. Mattaisin Ramstedin, mutta kerro sä nyt ensin, että minkä takia sä valitsit Filppulan yli Ramstedin. Mä kerron sen jälkeen sitten, miksi olet väärässä. Joo, tota, mä perustan sen termin pelinopeus, että tuota, Ramsted. Ramstedin pelinopeus ei ole ihan ehkä sillä tasolla vielä, että hän pystyisi pelaamaan Leijonissa Ruotsia, Venäjää, Tsekkiä vastaan. Ja Philpula on ripauksen pelinopeampi ja nyt mä puhun nimenomaan tuota kiekollisesta pelaamisesta. Että on pientä semmoista viivettä, että se ei välttämättä riitä sinne kansainväliselle tasolle. Tämä on mun arvio, että sitten absoluuttinen totuus tämä ei ole. Tämä on mielenkiintoinen koska molemmat on aika samanlaisia pelaajia, ne on rauhallisia syöttejä, vähän ja. sellaisia, se, mitä sanotaan velttoideksi suomalaisessa no. että ne ei sähise, ja. ne ei niinku polje ja ne ei tee töitä. Ja. Mutta siis se, miksi mä otan Ramstedin, on se, että hänen syöttämisensä rytmi ja. on huippulaitureiden kanssa. Jos mä voisin kuvitella, että siihen heittää vaikka Haataja ja Sakari Salmisen siihen laidalle, vaikka ihan no. Esimerkiksi, niin silloin vaan tapahtuu sellaisia asioita kuin ylivoiman hyökkäykset. Siis Ramstein osaa mm. antaa tällä hetkellä sm liigassa parhaalla tavalla sen syötön suoraan täyteen vauhtiin siten, että syntyy ylivoimahyökkäyksiä, hetkellisiä, nopeita 2 1 tilanteita laitoihin, keskikaistella ja näin poispäin. Filpula on pelannut hyvin mutta Filppula on kuitenkin lähtökohtaisesti, että hän on yv pelaaja Hän on sellainen päätypyörittelijä ja semmoinen, mutta mm. se mitä mä haluan nähdä EHT-tasolla on se, että pitää pystyä tekemään sitä peliä siitä, kun sä saat pakita kiekon lapaas. Mm. Mitä sä teet sen jälkeen, mihin sun seuraava syöttö lähtee ja millainen syöttö sun lähtee, niin se on mun mielestä kaikista tärkein arvo ja sen takia mä otan Tämä oli hyvä, hyvä puheenvuoro. No, niin mä toivoisin, että suomalainen jälkeen kun menisi siihen suuntaan, että tämän tyyliset pelaajat kuin Ramsted ja Filppula saisivat enemmän jalansia ja heistä tulisi junioreille esikuvia. Tuo on hieno asia. Asia, että sä otat sen esiin, että oikeastaan se syöttäminen on se ratkaiseva tekijä. Ja ihan varmasti Ramstein on loistava syöttäjä. Mutta mä näen siinä kuitenkin siinä pojassa vähän semmoista, onko se sitten ei-urheilijamaista pyöreyttä ja näin. Et, et, et epäilen, että se luisteluvoima ei ihan riitä sinne, mutta... Että, se on hyvä, että sä sanoit tuon luisteluvoiman, koska siis silloinhan kun sä saat palata lätkää, niin sun ei tarvitse ottaa luistella. Sekin on ja ja mm. silloin kun esimerkiksi otetaan yksittäinen tilanne, jossa ramasta tulee kiekon kanssa mm. vaikka keski, mm. keskialueelta, tulee keskikaistaa pitkin vastustajan siniviivalle. Mm. Se miten, kun hän aistii selkänsä takana, niin että ei ole takakarvasta eikä prässiä Takana. Hän ihan vähän hidastaa omaa pelaamista, omaa liikennopeuttaa. Siinä ei oikeastaan tapahdu mitään, hän ei jarruta, mutta hän osaa tehdä se ratkaisevan hidastuksen siinä paikassa. Mm. Ja samaan aikaan tulee nopeat laidurit molemmilta kaistoilta ohi. Ne tarjoaa syöttöpaikkaa kämmenille esimerkiksi niin kuin, tätä, Teemu Rinkinen ja Nikonieminen Puusissa. Mm. Ja silloin kun hän pystyy tavallaan niin pelirakentajan paikalta, niin mm. hän näkee sekä oikealle että vasemmalle samaan aikaan ja antaa just optimaalisen syötön, kun pakit on tietenkin pelaamassa sitä tuota, 3-2 hyökkäystä niin, niin sijoittuen siihen niin kuin väliin, mm. niin, niin hän osaa just antaa siitä 10 sentin sanotaanko marginaalilla, sen syötön sitten pakin mailan editse siihen lapaa täyteen vauhtiin, täydessä vauhdissa oleva pelaaja, jonka jälkeen syntyy väistämättä laukaisupaikka ja sitä, sen jälkeen syntyy sitten rebound suoria maaleja, jäähyjä ja näin poispäin. Tämä on sellainen asia, minkä Ramsted osaa ja mitä mun mielestä ei osaa. Joo, en mä hirveästi lähde tuota vastaan väittämään. Mä pohdin kyllä sitten sitä, että, että, kun se Ramstedin jalkanopeus on vähän verkkaista, niin hän voi joutua vaikeuksiin sitten puolustuspelitilanteessa. No, Ramstedilla on koko ajan voimaa enemmän kuin Filppulalla. Ja Filppulan ongelma voisi olla taas sitten se, että se on vähän hepponen kaveri, pelaamaan niitä venäläisiä, puolustamaan niitä venäläisiä vastaan sentterinä omassa päässä. Et sen takia kun mä, mä, en ottaisi niitä kumpaakaan, mutta edelleen olen taipuvainen niin uskomaan. Niin sä Toni sinne vieläkin mukaan, koska oli, oli niin, oli niin maaginen häijä silloin, no, niin? no, on se Eurohukin tuuri voittanut joskus, mutta unohdetaan se tässä <laughs> nyt. Mutta tota... En ottaisi kumpaakaan, mutta jos jompi kumpi, niin luotan siihen, että pikkusen terävämpi jalkainen filppula olisi, olisi valinta. Mä ottaisin taas mä ottaisin, mä ottaisin molemmat, mutta sen takia miksi mä otan Raamstekin niin mm. on se, että nyt pitää kuitenkin suomalaisessa lätkässä pitää huomata nuorten pelaajien potentiaali. Pitää mm -hmm. nähdä, kun on 24-vuotias, Pilppula on 30-vuotias. Pilppula on nähnyt jo kaiken, Ramstedt ei mitään. Ja Ramstedt on vielä vähän sellainen talipallomainen pelaaja, että hänelle pitää nyt näyttää se niin kuin tavallaan Euroopan taso, että missä mennään. Mm -hmm. Se näkyy ainoastaan EHT-tasolla, kun hän huomaa, kun hän pelaa KHL-pelaajia vastaan, vaikka kuinka nopeita ne on. Sitten hän miettii, että perhaan, hei mun pitää tehdä noin ja noin, mun pitää treenata näin ja näin. Mun pitää hankkia sitä ja tätä ominaisuutta lisää. Ja sen jälkeen, kun hän ymmärtää sen, koska Ramstein ei ole semmoinen pelaajatyyppi, että hän niin menee sinne punttisalille niin ihan vapaaehtoisesti helmaa. Mutta sitten kun hän on ymmärtänyt asioita urallaan yhä enemmän, hänellä on näytetty, että sä et ole riittävän hyvä. Silloin hän on alkanut töihin. Ja tämä olisi myös tietynlainen viesti mun mielestä Jukka Aloselta, minkä hän voisi antaa huippulupaavalle sentälle, että hei nyt tässä menee Euroopan raja ja sä oot tasan näin hyvä ja alat töihin. Niin mä näen myös tällaisen viestiantomahdollisuuden tässä. Esko Seppänen, sä oot niin hyvä tuosta suusta, se on tota niin jäsennelty asia, että on ihan nippa nappa, että muuta tässä kantaa niin Aika hyvin, hyvin perustele tuossa. Mä otan yhden positiivisen asian nyt Ramstedin tiimolta esiin on se, että, että mikä pitäisi ymmärtää, kun valmennetaan nuoria pelaajia, niin Ramsted saa nyt pelata ensimmäistä kertaa SM Liigassa sitä peliä, minkä, minkä hän osaa. Niin. Eli hän pelaa nyt sitä peliä, niin. mitä hän pelasi A-junioreissa Kyllä, kyllä. Ja Tällä tavalla, että jokaiselle annetaan mahdollisuus pelata sitä olla sen oman pelaamisen identiteetissä, niin sit, sillä tavalla monistakin muista pelaajista saataisiin paljon enemmän irti. Että, tähän, vielä, niin. tähän vielä lisättynä se, että Ramtenilla on heikkouksia. Hänellä on paljon heikkouksia jääkiekkoina, mutta Lauri Maremäki on sanonut, että mitä sitten? Joo. sitten se on, hyvä on ja Kyllä. siihen, että mm. mitä hän osaa ja miten niitä attribuutteja mm. voi saada vielä paremmiksi. Kyllä. Ja nyt meillä on tulostaululla. Meillä on 19 Paunaa Assoniikan syyskaudella ja hän on kuitenkin dominoinut ja hän Joo. on ollut yksittäinen mm -hmm. niin tärkein syy siihen, miksi Kuus on voittava joukkue. Joo, Suomessa on liikaa ajateltu niin ne negatiiviset asiat sepää edellä, että sillä ja sillä pelaajalla on niitä ja niitä puutteita, vaan pitäisi enemmän katsoa ja siirtyä siihen ajatteluun, juuri tähän Marjamäkeläisen ajatteluun, että mitkä ovat ne vahvuudet antaa niiden hukkia. Ja, ja tärkeimpänä on se, että kaikki pelaa saman verran ottelussa, niin kun tule paha mieli. Niin. No niin. ala ärsyttää tuosta nuori suomia. Oli pakko. tämä vielä Oli koska mä oon oikeastaan Ramstedin kanssa. Mutta hei, Phil puolella Ramstedt pelaa hyvin, kummankin peli on tällä hetkellä hieno katsoa. Menkää katsomaan sen katso oikeasti sinne jaahalleihin, kun nämä jätkät pelaa. Siinä on tyyliä, siinä on taitoa, siinä on nopeutta, siinä on kaikkea. Mutta ei muuta kuin kiitoksia tästä, kun olit, olitte jälleen tässä show mukana. Ei muuta kuin palataan asiaan.